se oli miinus 200 jotain. Tai sitten se oli se huipun korkein kohta siinä. Me laskeuduttiin jo Jerastikin vähän sen siitä. Okei, että tässä tulee vielä komea nousukin. Täsmälleen 2 viikkoa on skiportenista tultiin Kilpisjärvelle, joka on myös kaunis reitti. Vähän eri maisema. Vähän eri maisemat ja lämpötila. Jäljellä oli vaan enää hänen tulevaan vaihtoehtoja.
Saatettuaan heidät ensin vastarannalle, hän käski kuljettaa yli myös kaiken omaisuutensa. Vajaakop itse jäi toiselle rannalle. Siellä muuan mies paini hänen kanssaan aamun sarastukseen saakka. Kun mies huomasi, ettei päässyt voitolle, hän eski Jaakobia nivustaipeeseen, niin että Jaakobin kohta tyrjä oli kamppaillessaan piilukkaissa. Mies sanoi hänelle, päästä minut menemään sinä päivänä. Jaakob sanoi, en päästä sinulle. Mikä sinun nimesi on? Aurinko nousi ja hän jatkoi matkaansa Penuelista eteenpäin Ontuen lonkkaansa. Tämän vuoksi israelaiset eivät tälläkään päivänä syö päisin jännettä, joka on nivusta eteenpäin. Mies oli iskenyt Jaakobia tähän jänteeseen. Eli Jaakob joutui tuossa tilanteessa siis käymään sitä elämäänsä lävitse. Ja siinä vaiheessa, kun tuo taivaallinen painija kysyi häneltä hänen nimeänsä, niin hän oikeastaan kysyi, että millainen ihminen sinä olet. Koska tässä hebrealaisessa ajattelussa nimi ja ihmisen persoona liittyvät yleensä hyvin voimakkaasti toisiinsa. Jaakob tarkoittaa sekä kantapäätä, koska hän piti kantapäätä, ei saa kantapäästä kielessä olla myös kantapäätä, siis kaksosia. Gracias.